Moi. Tänään on aiheena se, että miten riippuvuuskäyttäytyminen usein alkaa. Olen seurannut näitä ryhmiä Facebookissa ja siellä on toistunut aika sama kaava sitten todella monella henkilöllä. Ihan taustaksi tässä niin ihan uutta tutkimusta on tullut, joka on todella iso otanta, muistaakseni nyt on ihan kaksostutkimuksista ja sisartutkimuksista ollut kyse. En tutkittu sitä, että miten esimerkiksi isoisän sotatrauma, että kun joutuu pelkäämään sodassa tai jää ruumiskasan alimmaiseksi tai tämmöisiä kauheita traumoja, niin siirtyykö ne geenien mukana eteenpäin. Ja niiden tutkimusten mukaan siirtyy jopa neljänteen sukupolveen, jopa pitempäänkin. Ja niin, tyypillinen tarina on semmoinen, että aloitetaan noin 13, 12, 13, 14-vuotiaana jostain peleistä. No, oli tämmöinen, joka oli 80-luvullakin, oli näitä pelejä jo, niin aloitti peleistä. Sitten siinä tuli bensanhaistelua ja sitten masturbaatio, niin kuin ylenmääräinen. Ja sitten tuli olut siihen ja pikkuhiljaa vahvempia. Ja se tyypillinen, mikä toistuu aika monella, niin se ensimmäinen oikein kunnon humala, niin siitä on jäänyt jotenkin semmoinen ihan mieletön tunne, että kaikki estot häviää ja kaikki niin kuin tulee niin mieletön se tunne maailma, että tulee sellainen, että mä haluan tätä lisää ja lisää ja lisää ja lisää. Vaikka sitä sitten kuulemma, kun jos sitä jatkuu vaikka 10 vuotta tätä juomista, niin sitä ei enää tule sitä tunnetta, mutta sitten ei enää pysty lopettamaan. Ja sitten jos puhutaan tästä päivästä, niin vuodesta 2023 kohta muuttuu 2024 vuodeksi, niin meidän pojilla, kun ne oli pieniä, siis 2002 syntyi esikoinen, niin 2010 suunnilleen he saivat tokalla luokalla ensimmäiset kännykät. Silloin ei ollut vielä älykännyköitä. No nyt jos syntyy lapset, niin hän saavat. Toisethan saavat jo iPadin käteensä 2-3-vuotiaana ja sitten rupeavat pelaamaan tämmöisiä jonkunlaisia pelejä ja siitä se jatkuu sitten se kännykän saaminen. Ilmeisesti jotkut ostavat jo esikouluunkin kännykän, niin aivot oppivat nopeisiin ärsykkeisiin, semmoiseen tosi nopeeseen niin kuin tahtiin. Ja sitten on tietysti nämä tietokonepelit. Nykyajan voidaan olla toiselle puolelle maapalloa yhteydessä. No siinä puhutaan englantia tai jotain muuta kieltä, että siinä mielessä todella mahtavaa, että oppii kyllä hyvin englannin kielen ihan itsestään siinä sitten ja jollakin tavalla myös vuorovaikutustaitoja. Mutta sitten on tämmöinen ilmiö, kun on tullut, koska nyt 15 vuotta sitten tuli nämä energiajuomat ja sen yhdistelmä. Monet yhdistää sitä, että pelaavat koko yön ja juovat energiajuomia, sillä jaksaa sitten pelata koko yön. Sitten on näitä pelimessuja, niitä on varmaan 10 vuotta ollut ainakin. Meidän keskimmäinen pojista on käynyt ainakin 5 vuotena. Että ne on semmoisia, että siellä torstaista tai perjantaista ollaan sunnuntaihin asti. Siellä on yksi iso huone, missä voi käydä nukkumassa. Mutta aika usein, no joskus käy siellä 2-3-4 tuntia nukkumassa, jotkut nukkuu jopa tuolilla ja juovat niitä energiajuomia. Ja sitten siellä pelataan se 2-3 vuorokautta. Ja sitten kun mennään kouluun, niin koulussakin saa olla kännykät. Onneksi osassa kouluista on nykyään niin, että tunneilla ei saa, että ne kerätään pois tunnin alussa. Et todella suosittelen tätä. Ja ihan jopa lakia nyt pitäisi olla Suomessa, että koko koulupäivän ajaksi pois kännykät.
että aivot oppii tosiaan ihan, jos ne aivot oppii 3-vuotiaasta asti jo semmoista nopeata impulssia saamaan, niin ne, sellainen ihminen ei kykene keskittymään pitkään yhtään mihinkään. Eli kun sä meet sitten tunnille, niin on kuullut todellakin, onhan se oli julkisuudessakin, että on ollut jo 3, 4, 5 vuotta. Et koko ajan tuntuu, että menee pahemmaksi, vaan tämä, että lapset ei jaksa keskittyä, että se 45 minuuttia on ihan liikaa olla paikalla keskittyä yhteen asiaan, että siinä pitää opettajalla olla aika luova, että tekee ryhmätöitä tai jotain muuta tämmöistä välillä taukojumppaa ja näin poispäin. Niitähän on paljon erilaisia sitä riippuvuuksia. Tietysti piti mainita tästä peliriippuvuudesta ja ihan tämmöistä niin kuin rahapeliriippuvuudesta, että se on varmaan yleistymään päin sekin. Ennen pelattiin näitä arpoja ja monivetoja jossain vaiheessa. Eihän näitä monivetoja tämmöisiä ole ollut ihan hirveän montaa, 15-20 vuotta kun on ollut. Ja sitten ravia pelattu ja näin, että se myös aktivoi sitten tämä, kun voittaako vai eikö voita. Siis sieltä tulee se mieletön ryöppy sitten tätä dopamiinia, serotoniinia. Mutta sitten on myös näitä hyviä riippuvuuksia, mä todella niinku, riippuvaisuuksiin. Niin ja unohdin muuten sanoa sen tuossa, että siitä geenitutkimuksesta, niin noin se siirtyy, se riippuu vähän, että 20-40% näin voi sanoa karkeasti, niin siirtyy sitten geenien mukana. Ei automaattisesti siirry, vaan sitten riippuu myös näistä olosuhteista, että tietynlaisissa olosuhteissa pulpahtaa pinnalle sitten nämä riippuvuusgeenit. Tämmöisiä hyviä riippuvuuksia. Niin usein riippuvuuksille taipuvainen ihminen, urheilukin menee sit niinku yli, eli ei osaa sitä kultaista keskitietä, vaan urheilee sit ihan niinku itsensä aivan loppuun, että se on joka päiväistä ja monta tuntia. Se on niinku joko sellaista tai sitten ei ollenkaan. Tai sitten niin seksiriippuvuuskin on olemassa. Että ihan samalla periaatteella toimii. Tai sitten ahmii. Ylensyöminen on myös yksi niin kuin, joka saattaa sit siirtyä, jos on vaikka ollut peliriippuvainen ja rupeaa käymään peliryhmässä, saa sen pois itseltään ja sitten rupeaa syömään ihan niin kuin, yli paljon ja epäterveellisesti ja lihoo sitten, ja se on ihan niin kuin, se on todella ongelmasyömistä sitten jo. Semmoiseenkin voi, mutta sitten tämmöisiä hyviä. Joka tapauksessa sitä aika monet onneksi pystyy pitämään sen kohtuudessa. Vaikka itsellä on ollut 25 vuotta lenkkeily. Mä oon käynyt lenkeillä 2-3 kertaa viikossa, sen tunnin juoksulenkin. Nykyään on muuttunut reipastahtisiksi kävelylenkeiksi ja siinä on juttu seuraa siinä mukana. Että se on äärimmäisen hyvä yhdistelmä, että saa vielä, niin kuin, jos tykkää puhua toisten kanssa, niin saa puhua samalla ja siinä tulee sitten liikuntaa ja sit saa sen ihanan olon. Ja sen jälkeen sitten pulahtaa vaikka avantoon. Harrastaa myös avantouintia ja siitä saa todella paljon energiaa. Ja siitä saa myös ihan huippuhyvän olon. Ihan kun saisit juossu 2 tuntia putkeen täysiä. Sitten tulee yhtä hyvä olo. Tai tunnin, sanotaan juosta. Tulee yhtä hyvä olo. Näitä tämmöisiä kannattaa keksiä, tämmöisiä hyviä harrastuksia sitten, mistä saa mieli hyvää.
näiden tietojen perusteella kyllä todellakin kannatan sitä, että lapsille niin olisi jonkunlainen, nykyään tämmöisiä rajoittimia saa puhelimiin, niin kuin, ettei pysty pelaamaan jonkun tietyn ajan. Ei mene siis siinäkään äärimmäisyyksiin sitten, että puhuu vähän muiden vanhempien kanssa, että mitä muut saa tehdä tai minkä verran saa pelata. Ja sitä suosin, että yöksi pois kännykät, että on semmoinen joku kiva laatikko, mihin ne laitetaan illalla. No sitten jossain vaiheessa meidän pojilla, kun ne tuli teini-ikään, niin sitten sai sen oman vastuun siitä, mutta heille oli sitten, me oltiin juteltu paljon asiasta. He tiesi sitten esimerkiksi, että lentokonetilaan laitetaan aina yöksi kännykkä, että siitä ei tule sitä säteilyä turhauksia. Usein siinä vielä aika lähellä korvaa, niin kannattaa laittaa aina lentokonetilaan yöksi. Ja sitten näitä sivurajoituksia saa nykyään ja vaikka mitä tämmöisiä apuvälineitä, että kannattaa suosia niitä ja antaa kuitenkin vastuuta sille lapselle sitten riippuen iästä sitten kun kasvaa, niin se, että semmoinen rankaiseminen ei ole hyvä. Että antaa mieluummin semmoisia kannustus, että vaikka saa ylimääräisiä karkkipäivän karkeiksi jotain ylimääräistä tai saa jonkun ylimääräisen rahan kerran viikossa tai jotain, kun hän niin kuin tekee tietyllä tavalla, pelaa tai käyttää tätä kännykkää, että mieluummin palkinnoilla kuin rangaistuksella, että se on aina tehokkaampaa tämä palkitseminen. Heippa!